Joo, kerron tässä Satumaa-osasto 12 eksyneet nalletaulusta ja se tuossa päiväkirjamerkintöjä pyrin lukemaan ja no toivottavasti en mene noiden papereiden kanssa sekaisin, kun siinä ne ei sille ole mitenkään selkeästi aina kirjoitettu ja sit se on vähän kahteen vihkoon osunut tuon taulun merkinnät ja siinä on ollut rakennuskirvesmeskon ammatilta, niin siinä on ollut rakennustyötä välissä, niin se on sen verran vanha taulu, se on valmistunut 2001, eli 15 vuotta vanha taulu, mutta se on aloitettu jo 16 vuotta sitten, eli 2000, miten se oli, oliko se huhtikuu jo, taas niin huhtikuu oli ja se valmistui vasta vuoden lopussa ja se oli melkein vuoden, onko se joulukuu 27. päivä, mutta ihan loppuvuotta ja huhtikuun, mitä se on tuolta väliä. Niin siinä kerkesi aloittaa semmoisen taulun tosiaan Satumaa-osasto 12 eksyneet nalletaulu ja se kerkisi kun mä kuukauden maalata, niin sit siinä tuli semmoinen iso navetta rakennustyömaa. Meitä oli 3 timpuria siinä, niin se ei ollut mikään firma, ne otti suoraan ne miehet, se ei ollut mikään firma homma, niin sitä tein lokakuuhun. Lokakuu oli mukana siinä yhtenä, niin lokakuu, muistaakseni, tai ihan se oli lokakuun alkuvuonna, että kun se loppui minun osalta. Siinä sitten on pieni tauko ja sitten Hangan lavalle päädyin vielä sitten loppuvuodeksi semmoista. Se on se, mitähän sosiaalitiloja tehtiin artisteille tehtiin sosiaalitilat, se oli siinä muuta laajentamista oli kanssa siinä Hangan lavalla. Minä olin niitä sosiaalitiloja tekemässä, jolla siinä meitä miehiä. Se on kunnan hommaa, mä en tiedä oikein mitä kunnan hommaa se oli, mutta että oli kuitenkin siinä tuolla puumiehiä ja sitten meitä timpureita, mitähän meitä ollaan, ainakin 5 oli ja niin sitten sen työmaan jälkeen saan tuon taulun tehtyä. Eli siinä vähän rakennustyöt sotki tätä taidetta niin kuin se usein on. Sillä se kesti 9 kuukautta kesti tuo taulu. Tavallaan oli niin kuin sen valmistumisaika ihan noiden rakennustöiden takia. Ja on tässä niitä päiväkirjan merkintä ja sitten taulun teon, minkälainen elämä on ollut silloin sen taulun maaluaikaan tai tekemisen aikoihin. Ja minä yritän näistä lukea. Tää on vähän semmoista huomannut, tää on jotenkin tulearkaa tavaraa tämä meikäläisen päiväkirjan merkintä. Tuntuu, että lukimista vaan, niin aina joutuu tulemaan vähän niin kuin kaapista ulos. Paljon yritän sensuroida, mutta kyllä paljon joutuu niin kuin tulemaan kaapista ulostuloa joutuu tekemään, tai sitten tämä pitäisi lukea ollenkaan. Ja nimet on muutettu, jos käytän nimiä, niin ne on muutettu ja yritän lyhenteillä mennä, ja nekään ei liity sitten oikeisiin nimiin. Tavallaan tämä aika nimetöntä tämä pitäisi olla tämä teksti siinä mielessä, mitä yritän mutta sitten kun se on silleen, tämä on vähän vaikeasti kirjoitettua, virheitä on ja väsyneenä kirjoitettu, niin se on vähän epäselvääkin varmaan. Mutta yritän tässä nyt vähän, mitä aloitin tuon taulun luomisen aikaan, minkälaisia merkintöjä sitten on tuon taulun aikaan tullut merkattua. No silloin kun olen aloittanut, ollut 7.4. vuosi 2000 perjantai. Niin siinä on, mä en lue tässä muutamalta päivältä ihan vaan nämä maininnat, mitä siihen tauluun liittyy, kun ei näitä kehtaa mä sensuroin mitä mä oon siinä muuta sitten merkannut. Niin. Kyllä tässä ihan riittävästi tulee tätä paljastuksia, vaikka ei ihan kaikkea luekaan. No perjantai, milloin aloittanut 7.4. niin olen yrittänyt miettiä uutta maalausaihetta
jotain on tullut mieleen. Kaipa se on väkisten väännettävä esille. No se on siinä sen päivän teksti, enempää ei lue tuosta. Sitten on lauantai 8.4. Ja no sitä en tajua lukea ollenkaan. Joo. No sitten on tämä 10.4. maanantai. Olen hahmotellut paperille uutta maalausaihetta. Taitaa tästä maalauksen uskaltaa tehdä. Työläs tulee tästäkin. Mutkien kautta hahmottuu mieleen niin kuin yleensä. No sitten on tiistain merkintä tästä maalauksesta 11.4. Tein hahmottelua paperille. Aihe alkaa viimein miellyttämään. Olen ottanut sen kannan, mitä enempi on mielikuvitusaiheesta kyse, sen tarkempi luonnos olisi tehtävä. Sitten on seuraava päivä 12.4. keskiviikko. Rupesin saamaan hahmottelun paperille valmiiksi. Tunteja en ole täällä vielä laskenut. On niitä palannut jo tähänkin. Joo, mulla on semmoinen aina paperille, ennen kuin minä olen kankaalle, niin mä oon tehnyt hahmottelemaan paperille. No sitten on tämmönen tähän muuhun elämään liittyvä elämätä sitten, mikä ei liity tähän taiteeseen, mutta niitä aikoja. Ollut 13.4. torstai, siinä on tullut yksi juoppo kylään sitten. Niin se on juova juoppo ollut. Pitää nämä nimet nyt pyrkiä, että mä käytän lyhentettä tai jos käytän jotain, niin ne on muutettuja, niin nämä lyhenteetkin on muutettuja. Nämä on vähän aina semmoista, että uskaltaako tältä lukea oikein mitään. Joo, eli tosiaan 13.4. torstai. Päivällä yllätyksekseni H tuli luokseni. Tällä oli vanhin poika matkassaan. Poika on jo aikamies, 23-vuotias. H:n asia oli nyt aika erikoinen, että lainaisin pojalle 50 markkaa rahaa. Tämä pystyisi maksamaan huomenna sen takaisin. Antoi 10 vuoden passinsa meikäläiselle kani. Poika on käynyt koulun ja ylioppilaksi, on nyt Jyväskylässä jollain sähköpuolen ammattikoulussa, johon vaaditaan ylioppilaspohja. H oli nyt krapulassa. Oli juonut pari viikkoa. Tätä ennen oli pitänyt 2 kuukauden kuivan jakson. Oli ollut rakentamassa veljilleen taloa. Nyt H:sta näki päälle päin, ettei ole kunnossa, kävellä köpötteli siihen malliin. Naamaltaan H oli muutenkin ammattijuopon näköinen. Kova elämä on siihen jättänyt jälkensä. Pojalle tuli annettua 100, kun ei ollut pienempää rahaa meikäläisellä. Poika ei vielä kuitenkaan ole ruvennut juopon hommiin, tarvitsi rahaa johonkin muuhun. No sit siinä on lähdetty baarissa käymään vähän niin kuin seurana tämän H-matkassa. H:n seuraksi tuli mentyä Kuuhankaan kahville. Tämä joi pari tuoppia, toiseen tuoppiin piti antaa jo vähän rahaa. H:ta saattaa vähän kiinnostaa tämä raittiuden aate, mutta erittäin todennäköistä on, että jatkaa katkeraan loppuun asti. Pöydän lähettyvillä alkoi tulemaan sen verran karvaisia otuksia, että lähdin pois. Semmoinen oli sinne, että raittilan menee parissa. Kylläpä meillä tunni ainakin. Ei niitä paria tupel niin äkkiä juo, mutta tämä mitenkä olettaisin, että kyllähän ne pystyy juomaan äkkiä. Mutta mä taisin sen pari tunnin ajan olla sinne. No sit on taas yksi juoppomerkki. Kummasti näitä on vaan osunut, jos näitä vähänkään lukee. Sitten joo. Sitten on maanantai. Käytetään P-lyhennettä. Tapasin sattumalta päivällä P:n Yrjön kadulla, kun oli tulossa pois työttömien ruokalasta. P kykeni viimein maksamaan 100 velkansa. Lapsuuden kotitalo oli mennyt myyntiin 10 000 ulosotosta.
P on asunut talossa veljensä kanssa. Saa tontilla asua vielä jossain parakin tapaissa. Kuulemma välin on ollut hätäkin, mutta ei riittävä, että olisi raitistunut. Tämä oli minun toteamus tämä lisännyt tähän. P oli menossa peräti Koon luokse teettämään ulko-ovea parakkiin. Talo on jo myyty. Sillä on uusi omistaja. Eilen muuten N kävi luonani, tämä on eri mies sitten. N kävi luonani, nyt hänellä on tulossa vuosiraittiutta ensi viikolla. Mies on nyt silmiin nähden muuttunut parempaan suuntaan. N asiat on nyt kohtalaisen hyvin. Työttömien ruoka-alan alapuolella on toiminut mielenterveysongelmaisille kärsiville jonkinlainen kokoutumispaikka. N on päässyt tänne osa-aikapäivätyöhön. Eläkettä ei nyt tule kuin puolet. Täällä ennestään nainen, joka oli töissä, ihastui N ja ovat asuneet jo yhdessä tammikuusta asti. Nainen on naimisissa, mutta on eronnut. Tämä on käynyt koulu- ja mielenterveysalan puolelle. N sanoi itsekin, että on rohkeata ruveta hänen kanssaan kimppaan, mutta nainen nyt luottaa N:ään. N pitää nyt keskiviikkona raittiuntensa vuosipäivät kotona, kutsui meikäläisen tulemaan myös luoksensa. No semmonen oli se merkintä. Semmosia merkintöjä tässä on. Niitä on näköjään. Jos elämästä vähänkään uskaltaa kertoa, niin tuommoistahan se on ollut monesti. No sitten on se pitkä tauko. Tuo oli se aloitus huhtikuun merkintöjä, kun nyt oli niin sitten siinä oli se pitkä tauko, missä oli se navettatyömaa ja sitten se tuo Hangalavan laajennustyömaa, mitkä sotki. Ja viimein kun niistä pääsin eroon, pääsin taas taiteen puolelle. Niin siinä on ollut, joo, no siinä oli sitten, se on 27. Ei nyt mulla on paperit sekaisin. Miten sitä menee? No tästä se jo tässä. Nämä on niin hankalia nämä lukea, kun pitäisi osata järjestellä. No tässä se on tämä maininta, kun aloitettu tämä sitten uudestaan. Tämä maalaaminen, tässä on heti yksi semmoinen kaapista tullut paljastus keskiviikko 27.12. Tuli taas aloitettua, eli 27.12. vuosi 2000, eli jo ihan vuoden loppuun ollut. Tuli taas aloitettua taulun maalaaminen. Imekseni pääsin hommaan kiinni niin kuin mitään taukoa ei olisi ollutkaan. Taudin poikainen oli hellittänyt, en tiedä mikä tauti on ollut. Tuli maalattua yli 5 tuntia päivän mittaan. On tuntunut, että tästä lahjakkaammasta alueestani on tullut tingittyvä liikaa. Ei saisi olla muita harrastuksia. Pahemmin. Olen sortunut myös nyt kohta vuoden ajan. Sortunut piirtelemään silloin tällöin erottisia kuvia. Osa noista on ollut puhdasta pornoa. Olen kylläkin hävittänyt kuvat sitä mukaan, kun niitä on tullut. Tuo piirtäminen on kuin huume, kun aloittaa ei meinaa saada lopetettua. Kumpa tuonkin tarmon ja energian olisi voinut suunnata taulun maalaamiseen.
No semmonen paljastus on siinä sitten, että on tuommoinenkin pahe ollut. No sitten on se taulun valmistuminen tuon merkattu sitten. Tää on tää tekstien pää, eikä taas turhan pitkästi, mutta 19.1.2001, en tiedä muistinko sanoa äsken oikein tuo vuosi, eikö niin se vaihtui tuo vuosi, miten se, niin joo se vaihtui se vuosi tuossa välissä. Mut siinä on se, sitten kun se on valmistunut se taulukko, on sitä jonkun aikaa pitänyt maalata tässä. 19.1.2001 sai maalauksen valmiiksi illan suussa. Tuohon on nyt palannut aikaa noin 130 tuntia. Vielä vähän tunteja tulee lisää, kun kirjoitan nimen alle ja lakkailen maalausnestillä taulun 3 kertaan. Jos tälle vääntäisi nimeksi Satumaan osasto 12 eksyneet nallet, jollain tavoin sitä on miltei helpottunut, kun on taas taulu valmistunut. Edelliselle työlle en ole vieläkään nimeä antanut. Kaipa sille nimen saa väännettyä. Nyt olisi 3 taulua kehystämättömänä. Tuli vähän otettua valokuvia noista tauluista. No siinä oli semmoinen sitä taiteesta. Sitten se muuta elämää sille päivälle merkattu sitten. Merkattu yläkerran naapuri kävi kysymässä, ottaisinko heidän pienen valkoisen koiran hoitoon. Siksi aikaan, kun käyvät Jyväskylässä elokuvissa katsomassa uuden kotimaisen elokuvan Rentuun Ruus, joka on Irvinin elämästä tehty kuva. Otin koiran hoitooni. Aikaisemmin ovat antaneet usein koiran olla yksin ja tuo on jonkin verran ulissut pelossaan. Selvästi on ollut pelossaan, on mainita vielä. Naapuri kehu pitävänsä tipattoman tammikuun. No semmoinen maininta, eikö siinä ole vähän epäselvää esitä. Siitä sen enempää. Siinä on oma kommentti, se on vähän epäselvä. Mä oikein ymmärrän mitä siinä on. Vähän, no joo. Sitten eipä. No sitten se on vähän niin kuin menty itse tutkiskelun puolelle, kun naapurin koiranhoitoa on arvosteltu. Niin eipä se ollut meikäläisen koiranhoitokaan mitään mallikelpoista silloin, kun koira vielä oli. Otin Naken hoitoon, niin se on Nakkeus, pieni koira, valkoinen kissankokoinen koira. Otin Naken hoitoon, niin tuli tehtyä koiran kanssa iltalenkki, jonka jälkeen vähän kotiutui luokseni. Hellyyden kipeä on, piti pitää sylissä ja silitellä, kun katsoin televisiota sohvalta. Tulivat vasta puolen yön jälkeen hakemaan koiran. Olivat käyneet jossain baarissa. No joo, semmonen oli siinä sitten se taulun lopetuspäivä merkintä. Näytetään nyt se taulu sitten. Tässä voisi muustakin elämästä puhua, mitä tuolla mulla koira on ollut yli 30 vuoteen. Justiin vähän siitä syystä, että niistä on vastuu pettävä ja tässä en silleen, se ei ollut lapsena oikein ymmärtänyt sitä koiranpiosta ja enkä silloin oikein vielä 19-vuotias oliko se koira sitten jääautolle, mikä oli viimeinen 2 koiraa. Niin no sitä jälkimmäistä osasi jo vähän järkevimmin hoitaa. Niin nyt lähes sen tarkemmin siitä koiranpiosta. Ja näytän tuon taulun, mistä nyt yritin kertoa vähän, ehkä oli sekavaa tekstiä, mutta sitten tuon taulun luomisen aikaan liittyvää elämätä siinä nyt oli ja minkälaisia ajatuksia. Ja näytetään nyt tuo taulu sitten, minkälainen siitä tuli sitten. Satuma osasto 12 eksyneet nallet on siinä se on, niin mä pannaan valoja taas sitten silleen, että sen näkee vähän paremmin sitten Tämä on Satumaa osasto 12 eksyneet nallet ja siinä nyt tuo luku on vähän kanssa, että se ei ole ihan sattumalta tullut tuo numero 12 osasto 12. Mutta siitä nyt en uskalla enää paljon lähetessä ihan tälle yhdelle otokselle ihan riittävästi paljastuksia, niin ei lähde tuosta luvusta nyt puhumaan. Tämmönen se on Satumaa osasto.
Muistelisin, että se on. Kyllä taas tuolta Kiilakehuksen takaa löytyy se nimi. Ja Satumaa osasto 12 eksyneet nallet on. Ja no, siitä voisi mennä nyt kertomaan selittämään taidetta. Ei saisi pitää selittää. Se jätettävä aina vähän niin kuin katsojalle vapaus. Että saa, jos taiteilija itse rupeaa liian tarkasti selittämään, niin sitä sitoo. Sen on tässä oppinut. Että se sitoo katsoja mielikuvitusta. Ja siitä joskus jopa häviää pahimmillaan myyttisyys pois. Mutta sen verran selitän, että jostain syystä tuo nalle, siinä lukeekin kitarassa Satumaa, niin mä jotenkin kuvittelin, että se nyt voisi olla vaikka Unto Monosen jälleen syntymä. Että sehän halusi Satumaa, jos se on jonnekin ihan eri kaukaiselle galaksille, jossain vaikka onkin tuommoinen Satumaa, missä on tuommoisia nalleja, niin siinä on Unto Monosen jälleen syntymä, miksi sitä sanotaan hienosti. Inte osaan lausua sitä jälleen syntymä, miten se on integraatio. No, mutta kuitenkin jälleen syntymä, Unto Monosen jälleen syntymä. Voisi ajatella, tuo sikariahan siinä vetää. Siinä saa kaverikin vähän sikarisavuja niskaa se. Tää oli työlästä, se on niin paljon semmoisia yksityiskohtia tässä taulussa, että tässä oli niin kuin ne hiastaa paljon noita yksityiskohdat. No joo, semmonen oli tämä taulu esittely tässä. Kerrottiin sitä, mitä siihen liittyy siihen taulun luomisen aikoihin.